kuoli vasta, hei. Oho. Oh,
is during this weekend. Again, I want all Italian for the order. Please come and participate, please. Yeah.
N-ryhmän tehojen määrän, nämähän on yksityistiimien tekemiä koneita, että
jos oikein hyvin tehdä sitä, kun niin kyllä se lähentelee sitä 380 minuuttia. Thank you.
Rallista voitto siiltää silmissä niin kuin viime vuonnakin. Nivemonan riemu.